joidenkin on vaikea uskoa, että shampoo voi vahvistaa hiuksia. Kerronpa Hannusta. Valmentajan hän pesi hiuksensa usein, siitä huolimatta ne näyttivät latteelta ja elottomilta. Niinpä ehdotin Pantenea. Pantene Pro V, joka sisältää provitamiini B5, imeytyy ja vahvistaa hiuksia aina latvoihin asti. Nyt hänen hiuksensa näyttävät vahvemmilta ja terveemmiltä. Pantene voi kohentaa hiustesi kuntoa. Ei yhdessä yössä, mutta ajan mittaan. Pantene Pro V. Terveet, kiiltävät ja vahvat hiukset. Cheese! Look at that crispy, crunchy, cheesy little cheese snap. I gotta have some. Nothing's gonna stop me. Nothing. Oh well, back to the cheese snap. Yoo-hoo! Woof, woof! Hey, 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 what are you doing? Wait for me! Oh no, too late! I'm in heaven! You wanna come over to my place? Now you know why they call me the cheese expert. Cheese snap. Juuston tuntijan valinta. Me olemme joku vallaton kotiin, me on Bonros, täyttä suurehua elämämme on. Olemme vailaajia, iloisia vauhtiveikkoja, kun me rongataan, räpätään, riihotaan, reivataan ja suussa seikkaillaan. Maailman makeat namupilat, bon. Synttärit alkavat ihan kohta. Miten me saadaan kaikki kuntoon ajoissa? A doggy dog. Mitä on tapahtunut? Dokson kävi täällä. Milkinis, uusi Marabou maitosuklaasta. Ihmeitä aikaan.